Ja loppukahvit jäljellä Hurrikaani Ducks 3-0. Otetaan Ducks Leiristä ja Atte Kyrölän kanssa. Atte, tänään 3-0 tukkaan. Kerro hiukan tuosta yleispelaajan tontilta katsottuna tämän ottelun ratkaisuhetket. Joo, no kyllä meidän pelistä rupeaa pikkuhiljaa näkyy se, että ollaan otettu niin paljon tukkaa, että se päät painuu aika äkkiä. Että mun mielestä meidän taso ei ole sitä, mikä se oli tänäänkään. Että henkisellä puolella meillä on paljon tekemistä ja pitää saada jotenkin tämä kurssi käännetty. Sitten vähän tuntuu siltä, että meillä niinku ei tunnu siltä, että meillä niinku joukkueena onnistuttaisiin yhtä aikaa kaikki milloinkaan. Et milloin se sitten sakkaa YP-osastolta tai milloin se sakkaa hakkuriosastolta tai joltain muulta. Et tuntuu siltä, että ikinä ei, tai nyt ainakaan kevätkaudella ei ole vielä kertaakaan ollut sellainen olo, että kaikki pelaisi omalla tasolla. Et aina sieltä löytyy se joku, joka alisuorittaa, tai sitten koko joukkue. No paljon se vaikuttaa sun omaan pelaamiseen. Sä oot tuolla Ducks-kentällä ollut koko kauden se yksi kulmakivi Toni Kankaanpään kanssa, mihin Iska varmasti on luottanut. Mutta se muu joukkue ympärillä, siinä on tullut jos jonkinnäköistä seppää kokeilemaan, niin kuin tänäänkin vaihdeltiin paljon. Kuinka paljon se häiritsee omaa yleispelaajan peliä ja roolia, kun siinä se kaveri saattaa vaihtua paljonkin ottelun aikana? No en mä kyllä siihen keskity millään tavalla, että toki se vaikuttaa sen verran, että Toni on aika kova seppä tuossa vastaanotossa, että sit siellä jos on joku muu minun kanssa yhtä aikaa kentällä, niin pitää ottaa vähän enemmän roolia siinä, mutta ei ne mitenkään uusia tilanteita ole tai niinku pelissä on monia liikkuvia palasia ja se on vain yksi liikkuva palanen, että en mä katso, että se mun peliin vaikuttaisi niin kamalasti. Sanoit tuossa, että kun tukkaan on tullut, oli nyt 11 tappioputkeen ja se saattaa näkyä peleissä heikkojen hetken jälkeen, se niska saattaa mennä lyttyyn, mutta teillä on kuitenkin vielä pelejä paljon edessäkin. Mitä tässä pelaaja, mitä tässä joukkue voi tässä tilanteessa tehdä, että se saataisi se ketsupipurkki edes pikkasen auki, ei välttämättä koko pullo kerralla pöydälle, mutta sillä tavalla, että se edes rupesi tiputtaa? No ei kai siinä oikein auta muuta kuin koittaa tehdä joka päivä parhaansa ja uskoa, että se tilanne menee eteenpäin. Et mä kuitenkin tiedän, että me voidaan voittaa ihan mikä tahansa porukka tässä liigassa ja me ollaan se syyskaudella osoitettu. Täälläkin otettiin 3-0 voittoja, muistaakseni tuossa ennen peliä kehuit, että se on Hurrikaanin tämän kauden ainoa kotitappio. Et mä en osaa sanoa siihen mitään muuta kuin, että pitää tehdä joka päivä parhaansa ja uskoa, että se jossain kohtaa muuttuu. Me kuitenkin ollaan hyvä joukkue. Selvä. Kiitos Atte Kyrölä. Me jatketaan sitten toiseen päähän pöytää. Siellä on Rumpusen Tomi. Kiitos. Kiitos. Tomi, meillä on pikkasen eri tilanne. Tämä oli 7. voittoputkeen, mutta pitkä peli tauon jälkeen, 2,5 viikon tauon jälkeen ensimmäinen peli. Näkyykö voittoputki, näkyykö pelaamattomuus tässä pelissä? Oliko tässä semmoista henkistä väsymyksestä, mutta päästiin me heti tuohon ytimeen kiinni. Kyllä me aika nopeasti päästiin, että varmaan meillä kaikilla, meidän joukkueessa on ennemmin mielessä se Cupin finaalitappio, eikä ne 6 voittoa ennen sitä. Et sen jälkeen se jätti varmasti nälkää keväälle ja sen pelin jälkeen huilattiin hyvin ja viime viikko reenattiin hyvin ja tehtiin fysiikkaa, niin kyllä me oltiin tänään ihan valmistauduttu hyvin. Peli oli kuitenkin semmoista aaltoilevaa. Otettiin 4-5 pistettä, annettiin kaverille 2-3, nimenomaan annettiin muutamia helppoja pisteitä, mihin tällä kaudella Hurrikaani ei hirveästi ole sortunut. Oliko se enemmän pelaamattomuutta vai semmoista, että vastassa oli Ducks ja asennevamma? Kyllä mä sanon, että ennemmin se on sitä pelaamattomuutta, että ei meidän joukkueessa ole kenelläkään lähteä mitenkään asennevammaisesti mihinkään peliin, että ollaan kuitenkin meidän peli perustuu siihen kovaan työntekoon, niin kyllä se tänään varmasti tuo pelaamattomuus oli isompi syy. No nyt ei enää ole sitä pelaamattomuutta sitten ennen kuin rupeaa koiran kakat näkymään hangen jälkeen. Meinaa nyt lykätään sitten seuraavaan 16 päivään ne loput runkosarjat ja sitten alkaa pudotuspelit. Niin hei, onko tämä nyt kuitenkin se kivampi tahti, että pelataan paljon kuin että levätään liikaa?
No, mitä tähän sanoo, totta kai pelataan nyt mielellään, kun päivät rupeaa pitenemään ja lumet vähenemään. Et kyllä tässä vaiheessa kautta aina kiva on totta kai pelata. Ja nyt kun saatiin pieni huilijakso, että ollaan sitten myös fyysisesti latauduttu tähän loppurunkosarjaan ja pian alkaviin playoffeihin. Kupittaa perjantaina. Ensimmäinen fanipussi on ollut täynnä jo pari päivää. Millaista peliä sä odotat, kun perjantaina 18.30 eka pallo nousee jo? No, varmasti tulee kova peli ja ollaan varmasti myös hyvin latauduttu. Et meillä oli syksyllä se yksi hyvinkin synkkä viikonloppu, kun otettiin ensi Kupittaalla tukkaa ja sen jälkeen vielä Daxilta täällä Loimaalla, niin tänään oli ensimmäisen revanssin paikka ja perjantaina lähdetään varmasti revanssin mielellä myös siihen Kupittaalle. Selvä, kiitos Tomi. Kiitos. Se koit sinne suihkuun sitten hiippailla. Me jatketaan täällä sitten isojen herrojen kanssa ja aloitetaan Iskan kanssa sekaan. Iska, tuossa olette tullut tappioputken saattelemana Loimaalle, kun Atte sanoi, se saattaa näkyä hetkittäin, mutta minkälainen se on istua tuohon penkin päähän? Onko siinä kovinkin yksinäinen olo, kun näkee, että se homma ei toimi, se on vähän nuhasta ja väkinäistä? Ei se ole koskaan yksinäistä, varsinkin kotipeleissä usein 300 apuria, vaan saattaa mukava homma siitä. Ei, piti sanoa ammatti, mutta tämä ei ole enää ammatti, tai joskus ollut, mutta totta kai se vaikuttaa, se on ihan selvä juttu, että se voi joskus luhistua vähän nopeamminkin, mutta täytyy myöntää, että ensimmäisessä erässä se ajatus, mikä meillä oli pelata, niin se ei toteutunut sitten ei millään lailla, että saatiinko me kaksi syöttöä sinne, mihin meidän piti saada, ja Hurrikaani murskas meidät siitä keskeltä niin kuin sillä vastaanotolla kuuluukin tehdä, ja tuonne me nyt saatiin sitten, tai semmoinen teema tässä nyt on ollut, että niin kauan pelataan, kun luomari viheltää ja koitetaan hakea sitä koostumusta ja tänään joutui tekemään aika radikaalejakin ratkaisuja. Se suht hyvin löytyi sitten tämä suomalainen pelaava koostumus tuossa ja pelattiin aika loppuun asti kuitenkin ja taisteltiin, että näin täytyy tehdä vastaisuudessa. Niin sulla kävi molemmat prassit kentällä. Hakkuri Green Rogers teki ensimmäiset pisteet tuossa toisen erän aikana. Osa oli kyllä Hurrikaaninkin hyvyyttä tuossa puolustuspelaamisessa, että nostettiin noita ylös, mutta onko toi se yksi ongelmakohta teille nyt Daxin pelaamisessa, että kun Kyläots on pois, Allini pelaa periaatteessa keskellä, niin jos ei ensinnäkään ensimmäinen hakkuri pysy Suomessa ja toinen ei saa palo kuolemaan, niin sitten se on hiukan nuhasta. Tämä oli aika loistavasti tyhjennetty, näin se vaan menee, että sellaisia turhia muutoksia, mitä kesken kauden on jouduttu tekemään ja just nämä just mitä sanoit, niin ne aina tekee sitä hommaa hankalammaksi mutta Reynolds on kyllä pelannut parempiakin pelejä paljon kuin tämä, että oli vähän yllätys, että teki muutaman suoran virheen siihen alkuun ja sitten meni vähän varovaisesti, mutta nyt löytyi tämmöinen koostumus, joka taisteli. Ilmekin muuttui kyllä siihen pelaamiseen ihan selkeästi kolmanteen erään. Mitä Hurrikaani teki tänään paremmin, teki se mitään paremmin kuin siinä ensimmäisessä teidän Loimaan vierailulla, missä te veitte 3 pistettä aika tyylikkäänkin esityksen jälkeen? Oliko Hurrikaani pelissä joku osa-alue nyt parempi vai oliko se sitä, että oma peli ei lähtenyt käymään? No, se mikä oli selkeästi parempi, niin ykköstempo tietenkin, eli varmaan sitten vastaanotto. En muista tarkkaan, mitä silloin ekassa pelissä tapahtui, mutta mun mielestä Hurrikaani nosti tänään paremmin tai sitten me syötettiin paljon huonommin. Se on toinen vaihtoehto siinä ja tietenkin ne tappoi niitä palloja, mutta toi viimeinen erä oli kuitenkin, siinä oli paljon puolustuspalloja niin kuin meilläkin, että päästiin siinä sitten siihen mukaan ja passari näytti ainakin heittävän ykköstempoa paljon paremmin matalista vastaanotosta kuin mitä alkukaudesta, että on se kehittynyt. Selvä, kiitos Iska ja sitten Jussin kanssa lyödään homma vielä lopullisessa sinettiin. Jussi, 3-0 voitto, 3 pistettä. Se on varmaan se tärkein asia tästä illasta. Ehdottomasti näin. No, pikkasen kun avataan verbaalista arkkua, niin kerro hiukan, mitä tuolla kentällä tänään tapahtuu. Niin, tarkoitus oli saada taas semmoinen pelirytmi käyntiin, mikä oli aika hyvä tuossa tammikuun aikana. Ja totta kai tuollaiseen 2,5 viikon pelitauon jälkeen se on vähän arvotus, että miten päästään liikenteeseen sen jälkeen. Piti olla huolellinen, ajatteleva, semmoinen kontrolloiva
kontrolloivaa peliä ja pikkusen meni varovaiseksi sitten etenkin kolmannessa erässä. Rupesi tulee turhan paljon peippejä hyvistäkin paikoista. Mutta tietysti voitto on tärkeä. Niin, 3 pistettä. Se tarkoittaa, että Valepanen tummatko kutistui mun matikalla 2 pisteeseen, mutta se voi olla jotain muutakin. Mulla on ollut lyhkäinen matikka. Mutta ei meillä myöskään tuossa vaihtopenkillä hirveästi jatkossakaan nyt vaihtoehtoja. Kerro hiukan, mikä on Emelin ja Karrin tilanne tällä hetkellä. Koukia ei tänään näkynytkään tuolta kentän laidalla, mutta Karri tuossa klenkkaa, niin saadaanko me miehet vielä parsittua mukaan tähän sesokin? Toivotaan. Ei oikein tietysti tiedä, että mikä on silleen tilanne taas viikon tai 2 päästä, mutta tällä hetkellä pojat kävelee ja vähän tekee kaikennäköistä kuntoilua ja muuta oheistoimintaa tuossa. Ja mä luulen, että sitten kun rupeaa olemaan aika ruveta hyppiä ja tekee normaalia palloreenia ja muuta, niin pojat on ainakin fyysisesti hyvässä kunnossa silloin, että katsotaan sitten, että missä vaiheessa kevättä se mahtaa olla vai ollaanko sitten syksyssä jo. Vähän sama kysymys kuin äsken tuossa Tomillekin, eli perjantai kupittaa paikallisottelu. Loimaalaisia on nyt 200 lähdössä liikkeelle, niin sanotusti putket kuumina, niin minkälainen matsi, millainen derby on odotettavissa perjantaina? Odotettavissa on toivottavasti tasainen ja lämminhenkinen ja oikein yleisöön menevä lentopalloottelu. Selvä, pidetään siitä kiinni. Iskan Jussi, kiitoksia.